Tervetuloa Brasiliaan, Interlagos-radalle. Pikaisesti radasta. Rata ajetaan vastapäivään ja radan 2 hyvää ohituspaikkaa löytyvät pitkin suorien lopusta. Uutorata on melkoista syheröä ja ohittaminen on vaikeaa ilman selkeä virhettä ohitettavalta. Siirrytäänpäs itse kisaan. Aika meni hyvin ja pääsi käyttämään kisan paalluta. Ja saankin tästä oikein hyvän lähdön. Nyt tää kakkosia on lähtenyt 68 suosauttanut taakse, joten pääsikin oikein hyvin kärjessä ensimmäiseen mutkaan. Ja nyt saankin sitten ajaa ihan haluamallani ajolinjalla. Kylmien rekaden kanssa saa olla aika varovainen tässä kisan alkuun, mutta hyvin se tästä menee tämän aika haastava mutkadistämän läpi. Täältä päästäänkin sitten kisan ykkössuoralle, mikä on pitkä ja sen päätteeksi on oikein hyvä ohituspaikka. Tässä autossa tulee Lapen imuapua ja niin tää kakkosella kuski pääseekin ihan tuohon perään tässä suoran aikana. Pysyy kuitenkin kiinnisti perässä. Tässä kanssa pari aika haastavaa vasemmalta kääntyvää mutkaa, missä on todella helppoa etenkin ensimmäisessä ajan leveäksi. Tässä on jotain pieni suoran pätkä, mikä ei yleensä tarjoa ohitusmahdollisuuksia, niin päästään sykeröisemmälle lisäosalle rataa. Nyt teinkin tähän virheen. Jasmin sanoi, että vaihdotta pitää vaihtaa alaspäin 2 kappaletta. Ja sitten kyllä renkaalla ei olekaan kuin 3. vaihde silmässä, niin sitten käy huonosti, kun menee vahingossa ykköselle tuosta. Ja aina nopeasti ylöspäin, mutta ei siinä ehdi tekemään. Peli on menetetty siinä kohtaa. Palaamaan tuonne radalle ja yritetään pelastaa, mikä pelastettavissa on. Radan palaaminenkin on haastavaa täällä ja menetään vielä sen takia joita asioita tässä ennen kuin päästään seuraavaan mutkaan. Mutta yhden saankin hyvin nopeasti takaisin, kun sieltä edessä alijäävä auto spinnaa. Tästä päästään radan viimeisiin varsinaisiin mutkiin. Tässä on suoraviivainen mutka ensin alkuun. Mutta sitten tästä tulee viimeinen mutka, mikä on aika vaikea saada ja kunnolla, etenkin kun sieltä lähdetään takasuoralle, niin vauhti, millä sinne päästään, on aivan kriittisessä roolissa. Näissä autossa saa niin paljon imuapua edellä ajavasta, että jos tässä kohtaa on näinkin lähellä, niin jos ei saa ohitusta tämän suoran aikana, niin kyllä sitten ykkössuoran aikana viimeistään. Lähelle päästään, voisi teoriassa yrittää tässä, mutta se olisi isolla riskillä. Joten mieluummin tässä vaan turvallisesti jonon perään itteni. Mutta sitten käykin niin, että tämä kuski edellä ajoi leveäksi ja antoi ilmaiseksi tämän paikan sen kautta, joten no, ei voiko kiittää. Olen radan viimeisenä mutkissa ja niin lähellä tätä edellä ajavaa pinkkiautoa, että tästä ohitus pääsuoralla on aika lailla taattu. Ei näitä tapahdu. Ja näin tästä viimeistä mutkasta päästäänkin edelleen hyvin villailla tuntumassa perään, joten se on oikeastaan siitä, että ottaako tämä pinkki auto sisään vai ulkolinjaa ja minä otan sitten sen, mitä hän ei ota. Edelläkin on tapahtumassa actionia siellä, tämä keltainen ja punainen, niin ovat myös ohitustilanteessa keskenään. Nyt vietiin sisälinjalle edempänä keltaiselle samoin. Tässä on ottaa varovasti tähän mutkaan, kun voi olla, että edellä ajavat kolaroa keskenään ja en halua olla siinä samassa rytäkässä mukana. Ja tästä lähdetään tähän ykkössuoralle ja mulla on tuosta ykkösmutkasta niin paljon vauhtia, että mä pääsen tässä näiden tuntumaan jo ennen kuin päästään edes suoralle. Tää on aika vähän riskejä lähteä tähän, että 3 autoa sulle rinnakkain, mutta mulla on aika turvallinen se linja tässä ja sieltä pääsen muuten edelle. Mutta se linja tarkoittaa jarrutuksessa vähän haasteita, koska pitää jarruttaa kovempaa ja näin se pääsi näiden ohitse, mutta sitten tässä hyvin nopeasti käy näin, että punainen auto lähtee ohittamaan itse taas minua. Tämä seuraava mutka on todella huono ohituspaikka, mutta hän lähtee siihen ja vaikka itse kun on tässä ulkolinjalla, niin sitten ei muuta voi kuin vaan ajaa perästä. Hyväkään niin, että tämähän jarruttaa niin yllättävän nopeasti tuohon, että ajoudut pieni hätäjarrutukseen ja päästämään muita autoja ohitse. Todella yhtävää. Mutta tätä pinkkiä mä en halua päästä ohitse, joten tässä taistellaan koko loppukierro oikeastaan hänen kanssaan, että kuka pääsee ensimmäisenä pääsuoralle. Sinänsä turhaa, kun imuapu on niin iso, että tuossa todennäköisesti edellä ajava ohitetaan kuitenkin, mutta ei sitä vaan halua päästää toista matkalle siinä. Sitten vielä itse joudun ottamaan tuossa tiukemman ajolinjan, niin saan huonon exitin vielä, niin juu, ei tässä ole toivoa pysyä tällä sijainnilla, jos kaikki menee niin kuin kuvittelis.
Mutta tämä pinkki auto päättääkin itse asiassa pysyä eri linjalla tuolla. Ei saa minulta imuapua, mutta sitten tämä punainen tuota aiempaa on puolestaan todella hyvässä paikassa menemään minun ohi. Minä tuossa vaitsee tuota ulkolinjaa itse, niin annan hänelle ottaa vaikeammin järjestää sisämutkaan. Mutta se on hallittu ja sitten päätän, että annetaan hänen mennä tuosta, jota itse paremmat vauhdit tähän seuraavalle suoralle, koska tuo seuraava mutka tuolla todettu hyväksi ohituspaikaksi, niin miksi yrittäisi uudestaan. Tästä päästäänkin hyvin nopeasti rinnalle. Ja tästä kun toinen on sisämutkassa, niin ei siinä kanssa ole tehtävissä. Että se odottaa vähän aikaisemmin, mutta jos se minun läpikään ajaa, niin tuossa saadaan helpolla taas yksi sijallisena. Ja tässä vielä takajavalle auto käy niin hassusti, että tämä pinkikin auto pääsee samalla kohtaa ohi. Eikä kateeksi. Pidetään taas pääsuoralle, missä olen saanut seuraavan auton kiinni. Edellä ajava ottaa sisälinjaan, joten itse menen taas ulos. Ja sitten kanssa mitä tässä tapahtuu. Nyt jään ikäisesti tähän pussiin tuohon toisen auton taakse, niin ihan sama tavalla kuin viimeksi. Niin pakko vaan todeta, että näin on ja mennään näiden muiden perään tähän seuraavalle suoralle. Mikä on jo edelleen todettu hyväksi vaihtoehdoksi, joten tässä sitten lähdetäänkin katsomaan ohitusta jo seuraavaan mutkaan. Päivällisin kun lyhenee ja ihan pelikuvan edellisestä kierroksesta niin sisämutkaan ja ruvetaan sinne hieman aikaisessa ja mennään siististi ohitse. Edellä on kanssa tapahtunut vähän actionia tässä saada ihan ilmainen paikka, kun siellä yksi auto ajaa hitaasti ulkolinjaa pitkin pienen kolarin jälkeen. Herra kiinnostaa sitä ykkössuoran mutkaa ja siellä on tapahtunut edessä ohitus. Ja tässä saadaan pian mallisuudenkin siitä, että miksi tämä seuraava lyhyt suora on huono paikka ohittaa ketään, koska nyt täällä lähtee tämä toinen ohittamaan taas. On jumissa ulkolinjalla ja sitten minä pääsen täältä ihan kuin varkain sisälinjalle hänen ohitsee ja seuraavaan mutkaan ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin antaa minun mennä tästä ohitse. Kierroksen päätteeksi taas pääsuoralla ollaan lähestymässä hyvinkin keltaista autoa. Hän päättää valita linjakseen ulkolinjan, joten minä olen tällä kertaa sisällä. Katsotaan miten minä tämän hallitsen. Ja sehän on oikein siisti ohitus. Tästä mennään tänne ykkössuoralle taas. Ja tää on niin lähellä, että tää voi hyvinkin lähteä ohittamaan sinne sen päättävään mutkaan. Niin senpä takia itse valitsee tuosta suoran sisälinjan, niin hän ei saa tuosta imuapua, kun ei ennakoida sitä yhtään. Ja sen takia onkin sen verran perässä, että sitten kun mutkaan päästään, niin ei se tarjoa hänelle mitään chanssia ohittaa. Seuraava kierrossa on mutka, ollaan lähestymässä punaista autoa. Päätään vähän temppuilla mennä tuonne vähän vasemmalle näyttää miten ne peileistä ja niinhän se pelottelee tämän toisen auton huonolle linjalle, niin siitä päästään jo yllättävänkin lähelle sitten tähän seuraavalle suoralle. Mutta koska tämä ei ole mikään ohituspaikka, niin tässä ei mitään itse asiassa tapahtuu. Hän pelotellaan, mutta ei tossa oikeasti pääsuoraan. Ja näin viimeisenä mutkassa ollaankin todella lähellä, mutta niin on kyllä takana ja takaa tuleva auto lähellä minuakin, niin tässä voit kyllä käydä ihan mitä tahansa. Että toivottavasti kaikessa päästä ehjänä seuraavalle kierrokselle. Näissä on hyvin vaikea ennakoida tosiaan, että mitä tapahtuu seuraavaan mutkaan. Mä saan hyvän ohituspaikan tuosta ulkolinjalta, mutta sitten tämä keltainen puski tuonne väliin, niin se pistää mut kanssa semmoiseen jumiin tuolla oikeassa laidassa, että en mä voi muuta kuin jarrutella ja antaa muiden mennä ohi, kun ei tosta voi mitään oikein tehdä. Mutta tästä avautuu kato hyvä chanssi tuonne seuraavalle suoralle taas, mikä on semmoinen vakiopaikka ohittaa tässä, niin ei ole mitään menetty vielä. Ja niin tässä päästiinkin jo ennen edes mutkan loppumista niin rinnalle. Mutta nyt tässä on taas vähän jumissa, kun ei tosta oikein pääse katsomaan vasemmalle tämän keltaisen ohi, kun punainen on siellä. Ja se on taas viimeisellä siellä tässä kolmikosta, mutta punainen ei osaa ennakoida, että miten paljon sisämutkaa pitää jarruttaa ja ajakin leveäksi ja siitä antaa mulle hyvän paikan päästä sitten ohitse. Tässä kun on niin hyvä vauhti, niin ajattelin, että katsotaan mitä tähän mutkaan saataisiin aikaiseksi ihan kokeilun vuoksi, mutta sen verran hyvin tämä edelleen auto tämän ajaa, että
ihan suosia sitten perään odottamaan taas pääsuoraan. Ja sitten ollaan viimeiseen mutkaan hyvin lähellä. Voisi olla lähempänäkin, mutta ei tämä mikään tekemätön paikka ole, että tästä vielä päästään helposti tämän suoran aikana rinnalle. Kysymys kuten yleensäkin on siitä, että kumman linjan edellä Jalokoski päättää valita sisään vai ulos. Tällä kertaa astunut sisään, joten itse menen ulkolle. Tässä päästi suoralla niin hyvin ohi, että jarrutuspaikassa ei ole enää kysymystäkään siitä, että kumpi on kärjessä, vaan minä joudut ihan normaalisti tähän mutkaan, kun ei siellä ole chanceäkä haastaa. Ja kisa on tässä vielä jokunen kerros jäljellä, mutta enää ei tullut muita autoja vastaan, niin eiköhän se ole tämän osalta tässä. Kiitos ja näkemiin.